Se olisi ruoka-aika. Mitäköhän sitä sitten söisi? Katsotaan vähän täältä menyystä. Peuranpääkeitto. Sitä oli eilen, ei sitä. Oravavelli. Siitä tulee helposti närästystä. Rantakala. Tähän on siis käytännössä voissa keitettyä kalaa. No se kyllä kuulostaa hyvältä. Tarjoilija. Morjesta ihmiset. Mä löysin sattumalta antikvariaatista eräperinnemestari Turkka Aaltosen vanhan kirjan Lallinpidot. Tämä kirja on vuodelta 2001 ja tämä käsittelee eräruokaperinnettä. Ja tässä kirjassa onkin aika villinkin kuuloisia reseptejä sitten erilaisista vanhoista eräruuista. Ja tästä kirjasta ei mun tietääkseni koskaan tullut uusintapainoksia sen ensimmäisen jälkeen. Ja käytettynä näitä tietysti voi löytää, niin kuin mäkin omani löysin. Ei ollut mikään ihan halpa opus, mutta tämä kirjayksilö on tosi hyvässä kunnossa, niin halusin sitten välttämättä saada tämän omiin kokoelmiini. Nyt mä haluan tietysti tehdä sitten eräruokaa tämän kirjan pohjalta, ja se ruoka on rantakala. Mulla on täällä haukea, jonka pyydystin omin pikkukätösin pari päivää sitten. Oikein nätti kala, kirkas hauki, ei mikään musta kuraveden kala, ja siitä tulee varmasti ihan hyvää. Se rantakala tehdään ilmeisesti yleisemmin pienestä kalasta, niin kuin muikusta, mutta tässäkin kyllä mainitaan esimerkkinä sitten hauki, että mistä sitä voi tehdä. Joo, ruvetaan puuhastelemaan. Nyt ensi alkuun tarvitaan tulet tähän. Tai siis hetkinen, mä lukasen vielä tämän reseptin ennen kuin teen mitään muuta. Eli rantakalakeitto, 1 kilo kalaa, muikkua, haukea, madetta tai ahventa, 0,2-1 kilo voita, 1-2 ruokalusikallista suolaa. Kalat perataan ja suomustetaan, ne laitetaan pataan kevyesti suolattuun veteen kiehumaan. Kun kalat ovat puolikypsiä, vesi kaadetaan pois ja tilalle laitetaan voita. Nyt rantakalapata peitetään kannella tai suurella kostealla tuohilevyllä. Voin tulee kiehua nopeasti ja kalan kypsyä siten, ettei se hajoa. Rantakala syödään käsin vain leipäpalaa apuna käyttäen suoraan padasta. Näissä eräperinnejutuissa on aina se, että ne vaikuttaa ihan tosi mielenkiintoisilta ja mukavilta, kun kotona sohvalla mukavasti siinä selailet jotain alan kirjallisuutta. Mutta sitten kun lähdetään oikeasti sinne maastoon ja mennään ihan vaikka vaan 1 yöksi metsään ilman nykyaikaista hyttyssuojausta ja hyttysverkkoa niin kuin kesäaikana, niin kas kummaa se onkin ihan eri laji sitten niin kuin käytännössä. Ja nykyihmisen on tosi vaikea niin kuin taipua semmoiseen askeettisuuteen, miten ihmiset on joskus aikanaan elänyt. Ja tässäkin tapauksessa niin ei kovin moni nykyään varmaan suostuisi syömään semmoista niin kuin ruotoista kalaa, ettei se ole niin kuin fileoitu täydellisesti ja näin. Mutta mäkin olen siis ihan niin kuin puuhastelija näissä ja mä tiedän, että on olemassa ihmisiä, jotka hän oikeasti harjoittelee tämmöisiä tosi vaativia selviytymistaitoja ja sillä lailla, mutta mullakin aina aika ajoin niin kun nousee se kiinnostus näihin eräperinnejuttuihin ja on hauska vähän testata jotakin.
Tämä hauki on perkaamisen lisäksi suomustettu ja mä ajattelin, että mä laitan sen tämmöisinä aika isoina paloina kattilaan, vaikka 4 palaa, en mä tätä koko kalaa nyt laita kerralla, mutta mä ajattelin, ettei se hajoaisi niin helposti sitten pieneksi se kala tuolla kypsentäessä, kun se on tämmöisinä isompina paloina. No niin, vesi jo tuossa kiehuu ja sitten sinne lisätään suolaa ja noi kalanpalat. Tää on muuten kauluspaidasta tehty pussukka ja kengännauhoista, joskus aikanaan askartelin. Ihan hyvä kyllä. Reseptissä sanottiin, että puolikypsäksi vedessä ja sitten voissa loppukypsennys, mutta kyllä mä nyt aika kypsäksi aion ne keittää tuossa vedessä, koska mulla on semmoinen pieni voipaketti, 200 grammaa, mulla ei ole mitään kiloa voita, mistä mä saisin niin paljon sulaa voita, että mä voisin upottaa nuo kalanpalat siihen, niin kypsäksi niin kumminkin pitää saada, koska järvikalassahan voi olla se heisinmato, niin mä en nyt kaipaa semmoista kyllä yhtään. Joo, kyllä nyt on kala varmasti kypsää. Se on ollut tuossa aika kauan ja heisimadon toukatkin on varmasti kypsiä ja nyt pitäisi vaan päättää, että kuinka paljon mä kaadan tuota vettä pois. Tai toisin sanoen, kuinka paljon mä jätän sitä vettä siihen vai miten mä teen tuon voin lisäyksen. Ohjeessahan siis sanotaan, että kun kalat ovat puolikypsiä, vesi kaadetaan pois ja tilalle laitetaan voita. Nyt rantakalapata peitetään kannella tai suurella kostealla tuohilevyllä. Mutta mitäs sitten, jos ne kalanpalat ei peity siihen voihin? Haittaakohan se? No, kai mä yritän seurata ohjetta mahdollisimman tarkkaan, mutta mä jätin nyt tilkan vettä tonne kumminkin pohjalle. Sitten lisätään järjenvastainen määrä voita, kuten ohjeessa on. Ton voin pitäisi siis kiehua ja nyt se sihiseekin mukavasti tossa ja kun on kansi päällä. No sitten totuuden hetki. Tuoksu ainakin on tosi hyvä, semmonen niin kuin voin ja kalan sekainen tuoksu. Vaude. Näyttääpä hyvältä kyllä. Vähän vieläkin niin kuin kiehuu toi rasva tossa.
Tuosta voin keittämisestä tuli tommonen mukava vähän niinku ruskistunut pinta tuohon kalaan. Ja se on tosi pehmeätä ja semmoista niinku koostumukseltaan tosi hyvää toi kala, mutta yllättävän niinku vaisumaku tietyllä tapaa. Että kyllä tähän vielä niinku suolaa olisi kärsinyt laittaa enemmän ja pippuria, mutta eihän se sitten ole eräperinne ruokaa. Nyt mä tajusin, mitä tää vähän muistuttaa, kun tää on tuommoista niinku tahnaa melkein. Se on niin tuommoista pehmeitä, niin tää on vähän niin kuin munavoita, mutta kalavoita. Samalla tavalla niin kuin laittaa leivän päälle tuommoista paksua tahnaa. Ja tää on kyllä tosi hyvää ja on ruokaisaa. Mä en ole syönyt tänään muuta kuin aamupalan ja kello on nyt 7:30 illalla. Ja kyllä tässä 3 leivän jälkeen alkaa olla jo aika täyteläinen olo, niin kuin arvata saattaa tuommoisella rasvamäärällä. Ei välttämättä kovin usein tämmöistä söisi, mutta on kyllä hauska syödä kalaa tälläkin tavalla ja ei sovellu ruotokammoisille. Todella tuhtia ruokaa. Mä söin vissiin 4 leipää ja nyt on niinku aivan täynnä sillä, että ei ole mitään höttöruokaa toi. Sitten kun lääkärin vastaanotolla se katsoo ensin verikokeiden tuloksia, sitten mua ja kysyy, että käytäks voita vai margariinia, niin mä aion sanoa, että joskus saatan kalan kanssa laittaa nokareen voita.